Moi! Tänään tosiaan terotetaan partaveitsi. Partaveitsin terotus, sehän on loppujen lopuksi älyttömän yksinkertainen asia, mutta se on joka tapauksessa reippaasti haastavampi projekti kuin perusveitsin terottaminen. Veitsi on jotenkin, mä oon huomannut ainakin, perusveitsi, on se sitten kääntöveitsi, keittiöveitsi, mikä tahansa bushcraftiveitsi. Siinä on niin selkeät linjat, miten se terottaminen tehdään. Tämmöisessä veitsessä on aina jonkinasteisia haasteita. Eli tarkoittaa, että kärki kääntyy johonkin suuntaan, terä ei ole missään tapauksessa suora. On hyvin harvinaista, että löytää aivan luotisuoran partaveitsen, jossa ei ole minkäänlaisia käänteitä tai väänteitä johonkin suuntaan. Nämä aina huomaa, kun lähtee tutkimaan sitä veistä. Tämäkin partaveitsi on täysin uusi ja asiakas ei ollut tyytyväinen sen terävyyteen. Se tuli mulle tänne terotettavaksi ja mä huomasin siinä, että keskellä tätä terää oli ihan selkeä kaarre ja alkuperäinen tehdasterotus oli siis, sitä ei oikeastaan ollut siinä toisella puolella keskikohdan alueelta noin 2 sentin matkalta. Eli käytännössä sitä sai aivan suoraan sen tylsän vaikutelman. Mä oon tälle tehnyt jo yhden terotuksen, mutta nyt tehdään vielä toinen kierros tähän ja yritetään parantaa sitä vielä. Samalla tuossa tutkin lisää mikroskoopilla, eli se onkin oikeastaan se avainsana näihin partaveitsiin, tai mä käytän tänä päivänä mikroskooppia oikeastaan kaikkiin terotuksiin, varsinkin jos mulla on semmoinen terä, missä on niin mahdollisuus, että sinne tulee helposti murtumia, niin mä aina haluan sen tarkistaa, että miltä se näyttää. Partaveitsin terotukseen on äärimmäisen monta erilaista terotustapaa. Se, minkä mä nyt esitän tässä, on tasan tarkkaan yksi minun hyväksi havaitsemani tapa. Mä yleensä lähden aina liikkeelle tonnikivestä ja menen tietyllä progressiolla siitä eteenpäin. On se sitten 1, 3, 6 ja vaikka 10 000, niin mä tykkään käyttää totta kai kovia kiviä, jotka mä pystyn takaamaan, että ne on suoria. Silloin jo eliminoituu tavallaan yksi virheen mahdollisuus, jonka mä joskus aikanaan opin, että mulla sattuu olemaan vähän käyrä hiomakivi ja itse asiassa teki siitä terästä hyvin omituisen. Nyt mä lähdin siitä, että mä tuossa aamulla jo tasasin saman tien ensimmäisenä nämä kivet, mitä mä käytän, ja nyt mun on hyvä lähteä tästä eteenpäin. Partaveitsi kannattaa terottaa minun suosituksen mukaan vähintään 8000 kiveen saakka ja siitä pystyy menemään stroppaamalla ylöspäin. Itse mä terotan sinne yleensä 12 tonniin saakka ja yleensä mä oon käyttänyt sitten sen jälkeen vielä timaattipastaa, jotain 1 mikronia tai vastaavaa. Lähdetään liikkeelle, ovi on mulla auki, sieltä kuuluu varmaan kaikki liikenteen metellit kautta linnun laulut, mutta ei anneta sen nyt häiritä, että tällä alkaa olla mun hallissa vähän tuskasen kuumani. Eli mä otin käyttöön Rockstar-sarjan, mä lähden liikkeelle tonnikivestä. Mä juuri tasasin sen tuossa äsken. Ja vettä mä laitan siihen tässä altaan päällä nytten riittävästi. Eli kivihän ei käytännössä ime mitään itseensä. Eli ja jos tuntuu siltä, että käytön jälkeen imee, niin sitten vaan lisää vähän vettä. Eli nyt tässä partaveitsissä mä tiedän, että juuri tämä oikean puolen keskialue on se, joka on, oli alun perin tosi huonosti terotettu. Ja tarkoittaa, että mun pitää antaa sille painetta suoraan tuohon terään, että mä pystyn saamaan siihen järkevän viisteen aikaiseksi. Mainitsin tuossa äsken, että terottamisessa on älyttömän monta erilaista perustekniikkaa ja pientä yksityiskohtaa. Mä oon havainnut ihan puhtaaksi sen aika hyvin, että silloin kun mulla on täysin toimiva veitsen terotus, mä teen sen. Terottamiseen on se perusmetodi, eli mennään tavallaan terä edellä ja tavallaan käännetään ja mennään toiseen suuntaan. Nyt tässä kun mä olen lähdössä vähän korjaamaan tätä veistä ja mä haluan sen viisteen kuntoon myös tähän keskialueeseen, niin mä annan painetta tuohon terän ihan kärkiosaan ja menen tässä tapauksessa edestakaisin liikeradalla
muutamia vetoja ja siirryn saman tien tuonne mikroskoopille tutkimaan. Et pikkusen vielä, se ei paljon tarvitse. Shapton on hyvinkin aggressiivinen kivi, eli se ei paljonkaan tarvitse. Terotukseen semmoinen niin perusoppimäärä partaveitsellä on, että niitä vetoja pitäisi tehdä yhtä monta niin toiseen suuntaan. Totta kai mä voin tehdä näin myös toiselta puolelta, mutta aina lopuksi menen tälleen niin kuin puolta vaihtaen suuntaan ja toiseen. Ja sama sääntö oikeastaan puree tähän, eli mitä hienompaa kiveä kohti mennään, sen kevyemmin ottein. Eli partaveistä ei oikeastaan koskaan paineta muuta kuin jossain korjaustilanteessa. Eli sitten kun mennään sinne 10-tonniseen kiveen, niin sittenhän se on semmoista liippailua vaan ilman mitään sen koommin painetta. Mulla on tapana auttaa aina toisella kädellä tätä. Mä tiedän, että toiset tekee yhdellä kädellä näin, mutta mä en saa siihen riittävän tukevaa otetta, niin mä kuljetaan toisella kädellä tavallaan sitä veistä. Mä en anna siihen silloin mitään painetta enää. No niin, se oli itse asiassa yllättävän lyhyt tässä tapauksessa nyt toi tonnikivikäsittely, johtuen siitä, että se nyt oli perus hyvä niin sanotusti. Eli nyt mä hyppään 3-tonniseen kiveen. Tämänkin mä taas otin tuossa aamulla. Ja lähden liikkeelle tästä. Mä teen ensiksi nyt sille, että mä tässä tapauksessa nytten menen tällä perinteisellä terotustyylillä hetken aikaa. Kun tätä liikerataa tekee, niin jokainen veitsi on täältä kahvan puolelta hiukan erilainen, niin sen tuntee heti, että meneekö se oikein tämä sun liikerata, koliseeko jotkut reunat johonkin väärään kohtaan. Eli se on aika helppo löytää tämä tapa. Partaveitsen terotus, tämä on semmoinen vähän niin kuin rauhallisten miesten laji, eli tähän pitäisi varmaan sanoa, että tämä ei ole sitten mun laji, mutta niin eli tarkoittaa sitä, että pitää olla niin kuin se tietty keskittyminen kunnossa, eli sanotaan, että pienetkin lipsahdukset jostain täältä kiven reunan yli jompaa kumpaan suuntaan niin kuin voi vaurioittaa sitä veistä, ja silloinhan se tarkoittaa, että se joudut menemään sitten alempaa kiveen takaisin, eli oltava niin kuin rauhallinen ja keskittynyt tähän hommaan. Aina sitten siihen kysymykseen, että monta kertaa sitten pitää tehdä tämä, niin se on nyt asia, minkä jokainen joutuu vaan opettelemaan itse, koska siihen vaikuttaa se kivi, siihen vaikuttaa se paine, paljonko sä siihen annat sitä painetta, ja luonnollisesti sitten se metalli, mitä sä käytät. En mä silleen niin kuin koskaan laske näitä kertoja, kun nämä menee ihan puhtaasti intuitiolla, ja sitten se perustuu oikeastaan tuohon mikroskoopitarkistukseen. Mä näen siinä niin kuin tavallaan sen, miltä se terä näyttää. Mä näen tästä kiven pinnasta jo, että mulla on tätä metallikertymää tullut tähän niin kuin älyttömän tasaisesti, niin se tarkoittaa jo, että terä koskettaa todella hyvin. Se on niin kuin tosi hyvä. Mä haluan keskittää vähän huomiota tonne oikealle puolelle. Tää on mun mielestä niin kuin, otan muutaman vedon nyt näin. Sitten mä haluan keskittää sitä painetta taas tähän. Keskitän niin kuin oikealle puolelle painetta tuolla peukalla tuon keskelle. Ja taas sitten tänne vasemmalle puolelle mä laitan painetta tuonne kärkeen. Ne on nyt niin kuin ne ongelmakohdat tässä. Mutta terä näyttää niin kuin älyttömän siistiltä. Ei minkäänlaista rispaantumista. Tosi hyvälaatuinen metalli tässä veitsessä. Yleensä mä teen näitä niin kuin parikymmentä edestakaista vetoa. Ja sitten mä tarkistan tuon tilanteen. Ja kyllä niin kuin se tärkeys, partaveitsen terotuksen tavallaan niin kuin tärkeys, kyllä se partaveitsen niin sanotusti tärkein kohta ehdottomasti on täällä alemmissa kivissä, niin kuin kaikissa veitsissä. Siellä se terän niin sanotusti muoto tehdään ja loput on vaan sitä viimeistelyä. Ja tässä kun
sun ei kulmaan tarvi mitenkään keskittyä, kulma syntyy automaattisesti. Nyt mä teen vielä silleen, että mä vähän putsaan tätä kiveä ja otan vielä muutamat vedot. Että mä varmistan, että siihen ei mitään ylimääräisiä jälkiä jää ton irronneen metallin takia. Sitten mennään 6-tonniseen. Tämäkin on tasotettu. Ja 6-tonnisella sitten tosiaan niin aletaan varsinaisesti sitten muodostamaan sitä kunnon terää siihen. Ja sen huomaa tavallaan eron hyvin tuolla, kun tarkastelee. On se sitten jollain luupilla tai mikroskoopilla. Eli tehdään semmonen 20 kappaletta edestakaisia vetoja. Ja sen jälkeen tarkastetaan tilanne. Pidetään sitä 20 nyt semmoisena hyvänä indikaationa, koska sitten kun sitä tarkastelee sitä terää, niin se huomaa älyttömän helposti, että mikä se vaikutus on. Tarvittaessa sitten lisätään tai poistetaan niitä määriä. Partaveitsen terotuksessakin oikeastaan se kaiken ajoy on, että sä terotat riittävän usein. Eli jos sä pidät veitset hyvässä kunnossa, niin eihän sun tarjoa oikeastaan mennä vaikka 10 tonnin kiven alapuolelle ollenkaan. Muuta kuin siinä tilanteessa, että lyöt sen tuohon hanaan. Eli se on vähän niin kuin samana veitsehommissa, että jos veitsi terotetaan säännöllisesti ja pidetään kunnossa ja ylläpidetään terää vaikka stropilla tai puikolla, niin mikä siinä, ei sitä varsinaisesti tarvitse terottaa. Eli eiköhän se nyt partaveitsen omistajien perussynti ole juuri se, että päästetään se aivan liian pitkälle se terotusväli, että stropataan, jolloin vaan aletaan loppujen lopuksi pyöristämään sitten sitä terää. Jos sille näyttäisi jotain kiveä, on se sitten 8-tonninen tai 10-tonninen kivi säännöllisemmin, niin eipä sinä sitten tarvitse sinne näihin karkeampiin kiviin mennä. Mulla on nyt 10-tonninen lasikivi. Tämä on tosiaan lasikivi 10 tonni. Ja mä yleensä käytän tuossa vähän toista kiveä tässä tilanteessa, mutta nyt mä ajattelin selkeyden vuoksi mennä samalla kivellä. No nyt ollaan niin hienossa kivessä, että tässä ei oikeastaan mitään painetta saa antaa, eli veitsen painolla lähdetään menemään. Korkeintaan mä laitan nyt tuohon keskikohtaan hetken päästä niin pientä painetta, että mä saan varmistettua, että se menee kuntoon. Ja tähän kivenpintaan 10-tonniseenkin irtoaa metallia, että kyllä se tekee tehtävänsä. Ja tosiaan on monesti sanonut, että nämä Shaptonin kivet, nämä on niinku niitä kaikista aggressiivisimpia kiviä. Niin varsinkin täällä hienossa päässä. Ja taas tehdään tää temppu, että mä putsaan kiveä, tuo pintametalli lähti helposti pois. Sitten mulla onkin tässä tää Superstone eli Naniva Advance-sarjan 12-tonninen, joka on niin äärimmäisen semmonen, alkaa olla vähän niin kuin samettinen kivi. Mä oon monesti tehnyt myös niin, että mä oon käyttänyt tätä jo stropin lailla, tätä veistä. Eli mä oon vetänyt tätä terää, mutta mennään nyt ensiksi terotusmoodilla, eli työnnetään kiveä kohti. Se 20 kertaa edestakaisin, niin noudatetaan nyt sitä, en mä laske. Mä ihan suoraan arvelen, että mitä mä oon tehnyt. No niin, eli mä laitoin nyt tähän stropin, johon mä oon pintaan laittanut Jenden 1 mikronin timanttia. Eli vastaa karkeasti noin 16 tonnista. Ja tässähän sitten mennäänkin vaan yhteen suuntaan. Näin.
Nahan ei missään tapauksessa tarvitse olla täysin tasainen. Se on aivan yksi lysti, että siinä on pientä kuoppaa tai painaumaa tai vastaavaa. Sä vedät sen yli ja menet tästä epämääräisillä liikeradoilla. Vaihdat vaikka nahkaa toiseen suuntaan. Nyt kun tässä on timantti, sillä ei ole merkitystä oikeastaan sille nahan suunnalla, koska nahkahan on toiseen suuntaan karkeampi kuin toiseen suuntaan ja se tuntee jopa veitsellä. Ja just oikeastaan toi nahan kääntöpuoli on se, jossa sen todella helposti tunnistaa. Stroppauksessa on sanonut, että se 1 tai 2 vetoa ei tee yhtään mitään, mutta kun vedät se 10-20 kertaa, niin heti huomaat vaikutuksen. No niin, tämä alkaa käytännössä olemaan tässä. Eli tarkka viimeistely stropilla. Tosiaan mä menin nyt tuohon 1 mikroniin saakka, en siitä pidemmälle. Asiakas voi sitten jatkaa sitä omalla stropilla ja katsoa, että saavuttaako paremman lopputuloksen. Mikroskooppi näyttää, että kaikki virheet on poistettu. Tosiaan mulla oli se painauma siinä terässä, mutta sitten toisella puolella kärjessä oli myös pientä parantamisen varaa. Mutta jää mielenkiinnolla odottamaan, että mikä on asiakkaan mielipide tästä veitsestä. Kiitos, palataan taas seuraavan videon parissa. Moi!